Niin, nyt mä lähden semmoiseen paikkaan kelkkailemaan kuin Moitakuru. En tiedä yhtään mikä paikka on, mutta mennään kattoo. Autiotupasia pitäisi olla ja toivottavasti tulipaikka myös, niin saisi grillattua makkarat sieltä. Thank you.
paskemmat maisemat. Moitakurulla oli vaan kämppä ja siinä oli joku kahvilakin, ettei ei oikein kiinnostanut jää siihen hiihtäjiin virusti. Tuolla on kaunis pää. Siinä olisi tästä nyt tarkoitus suunnistaa käydä tankkaamasi. Voisi vaikka käydä piipahtaa tuolla ylhäälläkin taas. Kiilopää jossain tuolla. Duolpäin. Olisiko tuo korkein huippu tuolla suoraan edes vai tuolla? Kivaa hommaa.